Huomenta. Täältä tullaan mielikuvituksen hedelmiä korvesta nyt ihan uamusella ja 13. päivä ja perjantai päivä taittaa olla tänään. Ja, minäpä ruppen näitä omia töitä esittelemään tässä. Niin tässä on noita vuodelta 90. Niin tämmönen näkemys on. Minäpä pyörittelen ensin ympäri. Sen mukavasti näkyy tuo varjokki tuolta. Siinä on köykeröitä noitassa monenlaisia. Tämmönen on minun nauron värnöttää siinä oikein. Tissit sillä on noitallakki ja tuo tukka mennään tuonne taakse ihan tuonne takapersauksiin asti. Käsnäne on kyllä noitalla jalat. Että käsiä sillä ei tarvitse olla. Että semmonen se noeta on, että semmoinen näkemys mulla on noetasta ollut. Tämä on kyllä vähän liian aikaista esitellä nyt tätä pääsiäisjuttua, mutta tulla jöllöttähän se pääsiäinen sieltä ilman muuta, niin jos vähän esitellään noettaakin. Se on oikein tosissaan isot hampaat, nenäkin sillä on. Semmoinen näkemys on noetasta. Näitä on minun näkemyksiä kaiken moisia. Sillä on tosiaan, liekö reumatismi vienyt jalat tuommoisiksi, kun se on lentänyt luualla, kun noin käsnäseksi. Semmonen se on noeta niin. On. Tästä aika hyvästi tullut aina tuo varjokuvaakin tuolta. Loppuluvuksi parempi kohta kuin itse teos on tuo varjokuva. Noin. Semmosta se on. Siinä se, ennenhän se noitat kulukivat tekemässä pahuuksia täällä maalla. Maalla leikkelivät lehmiltä tissiä ja vaikka mitä pirrutta tekivät. Ollut semmoista ennen vanhaa. Eikö tuolle jotta katte, että on ollut naapureita. Joku aina noitaksi rupesi. Joo, siinä oli noitasta käsittely. Niin, no tämäkin on taas tehty sitä halosta ja halakastu ja siitä puolikkaista tehty. Öljyllä on käsitelty. Käsitelty tosiaan. Niin no nyt mulla tullut täältä vinksahtanut. Tämmönen näkemys on mulla, että on vinksahtanut ihminen. Niin tässä ei nyt sanota, että kumpi tämä on, tämä mies vai nainen. Niin tässä on tämmönen näkemys. Pää tältä puuttuu. Vartalo on tuossa keskellä, on maha aika pieni, mutta kädet on täällä. Täällä on. No tietysti tässä jalat lähtee. Tää on tämmönen vinksahtanut, että siinä ei ole selveä ota kumpua sukupuolta se on. Onko se ennen ollut tätä nykyaikaa nyt? Silloin kun minä olen tehnyt 91. Tällä tavalla käyvin. Olen tehnyt tämmönen vinksahtanut. Semmonen se on. Tämäkin on aika jännän näköinen, kun katsoo tuolta varjosta. Niin se voi siellä näkyy vielä paremmin. Semmonen oli tämä aamun juttu nyt, että ajattelin, että tuon tämmöisiä töitä nyt näin, sekin on tehty leppähalosta. Siellä on vähän paisseita tullut, en tiedä, takava etupuoli. Tuolla on kanssa, puussa on semmoisia muodonmuutoksia ollut. Siinäpä ne tullaan näkyviin.
oksat näkyy. Ei se lepäsäkään kovin hirveästi, ei ole oksia. Että se on semmosia ne on minun työt taas. Että siinä on vinksahtanut ja sitten on noita. Että nämä minä nyt toi esiin. Tämän päivän juttuna. Oikeastaan 13. päivä, sehän on semmoinen taikapäivä, niin oikeastaan noita kuuluukin tähän päivään. Sittenkin. Kyllä, kyllä. Semmonen on minun näkemys. Että siinä on puukko viheltänyt, kun minä olen sitä vuoleksinut. Se on vaan pitänyt tehdä. En tiedä, mikä siinä on sitten, että kun vaan pitänyt tehdä tämmöiset jutut. Että Eipä tässä muuta kuin hyvää päivän jatkoa kaikille. Ja nähdään taas huomenna, jos jaksan tehdä sitten videota. Huomenna on lauantaipäivä. Sitten katellaanpa. No niin, hei hei.